vedetty tää iskelmän johtopäätös. Ilman Roine Rickardin panosta ei olisi tätä seuraavaa kategoriaa, eikä sitä radiokanavaa. Elikkä vuoden iskelmäalbumi Emman meille saapuu jakamaan Iskelmäradiosta Anna-Mari Raaska ja Timo Virkkula. Tää hyvältä näyttää, sä tiedät sen itsekin. Tosi hyvältä näyttää, ja kuressa tykkensee. Tää hyvältä näyttää, isolla on vappasi. Herra Jumala sentään. Älä sano mitään. Pääsenkö seuraavaan Maajussille Morsian ohjelmaan? Nimittäin tiedän miltä rehusäkin kantaminen tuntuu. Se oli vaan tää palkinto, tää on nimittäin erittäin painava ja painoarvoakin sillä on. Tämä on nimittäin Iskelmä Emma. Nimenomaan. Se on tää painaa ainakin 50 kiloa ja mä painan vaan sitten 10 kiloa siihen päälle. Juuri näin. Me olemme siis täällä jakamassa Iskelmä Emmaa. Iskelmä sanana, sen kantasana on iskusävel, joka tarkoittaa hittiä. Se tarkoittaa sitä, että Suomen kansa todella tykkää tästä musiikista. Ehdolla vuoden 2009 iskelmälevy Emmaksi ovat vuoden iskelmäalbumi, Kaksi maailmaa, Jari Tapio. Kädenjälki, Jorma Kääriäinen ja Riku Niemi Orkesteri. Satoi tai paistoi, Matti ja Tehtä. Särkyneiden sydänten tie, Suvi Teräsniska. Tutustukaa näihin artisteihin, seuratkaa heidän uraansa. He ovat ne, jotka suomalaisille kertovat, miten elämää pitää elää. Ja he ovat myöskin ne artistit, joiden kappaleita te laulatte suihkussa, autossa niin edelleen. Ja niitä tulee laulaa vielä teidän lapset ja lapsenlapsetkin. Uskokaa pois! Pitäis vissiin painaa tuota ruutua, sieltä tulee se vastaus tähän mulle. Hei, me ollaan yhteistyössä, painetaanko yhdessä? Saanko mä laittaa käden siihen päälle, niin mä saan määrätä koko ensi vuoden. Loistavaa. Kaveri, jolla on ollut pokkaa ottaa 28 henkinen orkesteri mukaan kiertueille ja levyille. Vuoden iskelmäalbumi Kädenjälki, Jorma Kääriäinen ja Riku Niemi Orkesteri. Tämä on Jorma Kääriäisen toinen Emma-palkinto. Edellisen hän sai Agentsin riveissä. Riku Niemelle tämä on ensimmäinen Emma. Mä en tee sitä, mitä mun pitäisi tehdä. Mun pitäisi puhua tärkeistä asioista. Mutta mä en halua pilata teidän juhlahumua, vaan mä teen kyllä tärkeän asian siinäkin, että mä kiitän niitä ihmisiä, ketä on syytä kiittää, jotta saatiin tehtyä se albumi, mikä nyt palkittiin. Jorman kanssa puhuttiin tossa, että jos tämmönen tilanne tulee, että meidät palkitaan, niin mä lupasin varmistaa, että tulee kiitetyksi oikeat henkilöt. Sen takia aloitan hänen pyynnöstään tässä järjestyksessä. Hän kiittää orkesteria ja Emin kaikkia porukoita, Vemppa ja Gabi, Janne Haavisto, levyn tuottaja, kaikki biisin tekijät. Mä jatkan tästä. Mä allekirjoitan vahvasti nämä äsken mainitut. Sen lisäksi mä haluan kiittää Risto Hemmiä ja muita äänittäjiä, jotka olivat mukana. Risto Hemmistä on muuten pakko sanoa, että siinä on mies, joka on todella hieno mies ja hieno äänittäjä. Monet mun ikäpolven ammattiäänittäjistä on sanonut, että jos he tekisi itse levyn, niin sen äänittäisi Risto Hemmi. Sitten mä haluaisin myöskin kiittää kaikkia niitä ihmisiä, jotka on käynyt meidän keikoilla. Viime vuonna noin 120 000 ihmistä, vaikka opetusministeriö on sitä mieltä, että opetusministeriö ja kulttuuriministeriö ovat sitä mieltä, että nämä ihmiset ovat kutakuinkin kaikki väärässä. Me olemme eri mieltä. Meidän mielestä monet heistä on oikeassa. Oikein paljon kiitoksia. Joel Lunnas ja orkesteri myöhemmin juhlitaan.
kerroa, Kulttuuritalo, mikä meillä on meininki? Hyvä. Tää Emma-gaala vuonna 2009 on siitä erikoinen, että tätä kuvataan tälläkin hetkellä myös kännykällä. Hei, moi, kato me ollaan siellä. Huipputeknologiaa, mieletöntä. Hyvä teknologia tää tämmönen, moi. Nyt ei tiedä, vai pitäis katsoa tonne vai tonne. En mä tiedä, katsotaan tonne. Tämä menee liian monimutkaiseksi. No niin. Tässä vaiheessa iltaa lienee aika kiittää ensinnäkin suomalaista musiikkivientiä ja varsinkin niitä 4 sumatralaista ihmistä, jotka viime vuonna ostivat Disco Ensemblen levyä Sumatralle, joten aplodit Sumatralle! Sumatra! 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 Hyvät naiset ja herrat,